matkalla. Hätäkeskukseen tullut ilmoitus, että joku mies riehuu sekavana asunnossa ja on viiltänyt jotain siellä puukolla jo selkään. Mitä sanoit, että puukon kanssa tulossa ulos? Ilmeisesti puukon kanssa on tulossa ulos. Ei ollut ihan varmuutta, että minnekä tämä puukottaja oli sitten poistunut. Oliko hän siellä asunnossa vielä vai oliko hän poistunut sitä asunnosta ulkopuolella? Niin ollaan kohteessa. Missä se on se tyyppi? Niin keinno meni istumaan ja... Ei oo enää siinä. Puhukosko se puukolla sinne vai vittu? Niin se vetäis. Kerkisi vetäis, että kerrotuun selle. Sinne vetäis. Näettekö sille yhtään? No, ollaan kohteessa tällä hetkellä ja meillä on ilmoittaja jutulla tässä. Tekijä on vielä karussa. Mitä sillä on päällä? Semmoinen puro. Ensimmäisenä suoritettiin hyvin nopea lähietsintä siihen pihapiiriin ja välittömiin läheisyyksiin. Onko mahdollista, että olis päässyt sisälle takaisin? On. Onko sulla avainta sinne? Joo, on. Me oltiin niin nopeasti siinä kohteessa, että hänellä ei kovin paljon aikaa ollut poistu siitä pihasta mihinkään suuntaan. Epäiltiin, että hän on todennäköisesti mennyt takaisin sinne asuntoon. Toinen paikalle tullut partio varmasti sitten sitä piha-aluetta sinne ja odoteltiin vielä, että koirapartio tulee paikalle ja ruvetaan sen jälkeen sitten asuntoa tarkastamaan. Onko siellä minkälainen reikä? Siellä on semmoinen pikkuinen reikä. Tuossa rupeaa jo saturaan, että pikkusen tippu, niin me lähdetään sairaalaan menemään. Yritin käydä hakemassa lisätietoja asianomistajalta siitä sairaankuljetukselta, mutta hän alkoi olla siinä tilassa, että ei pystynyt enää juttelemaan ja ambulanssi lähti kuljettamaan häntä kiireellisenä keskussairaalaan. Tilannejohtaja sitten määritteli siinä kaikille omat roolit ja koiralla oli määrä tarkastaa nämä tilat siellä. Ja... Sitten kun oli tarkastettu ne rappukäytävän tilat siinä, niin sen jälkeen lähdettiin sitä asuntoa tarkastamaan. Ja... Asunto kun oli tarkastettu, niin siinä epäilty tekoväline kyllä heti kohta löytyikin sitten. Ja hän oli ilmeisesti onnistunut sitä pihasta sitten poistumaan juuri ennen kuin me sinne paikalle tultiin. Tekijä ja henkilöllisyys on aika varma ja pyydettiin sitten päivystävältä komisariota määräystä käydä tarkastamassa epäillyn henkilön kotiosoite. Yleensähän se näin on, että sinne kotiin saa sitä kaikki sitten jossakin vaiheessa pyrkiytyi, niin päätettiin sitten tarkastaa hänen tämä kotiosoite, että hänen tuli periaatteessa ajallinen mahdollisuus sinne ennättää. No, pitäisiköhän tuo auto ottaa toppi vielä? Joo. Olli, juoksu siihen ja ota tuo auto toppi, mikä tulee. Yksi henkilöauto siitä ohjeten ajoi ja se oli sillä tavalla erikoinen, että tähän pihaan tuli ja oli niin kuin jatkamassa suoraan matkaansa, niin jäi vähän semmoinen epäilys, että olisikohan kuitenkin tässä autossa että mahdollisesti tämä koiden henkilö on. Päivää. Mitäs tässä autossa on? Kuka sinä olet? Ampukuljettajan paikalta löytyi tämän tekijän veli. Onko sulla mitään hakuja päällä? Ei. Vene autosattuma oli meidän mielestä, että juuri tähän aikaan osaa välipoika tulla käymään juuri tuossa osoitteessa, mutta päästään menemään. Selvä, ei muuta kuin illan jatkoa. Hällä nyt ei meidän tietojen mukaan olla mitään osaa eikä arpaa tämän illan tapahtumiin. Järjestäydyttiin siihen tilannejohtajan määrittämällä tavalla ovelle ja avattiin ovi ja ruvettiin asuntoa sitten tarkastamaan. Ja sokkelainen tila tarkastettavaksi, mutta kodinhenkilö ei löytynyt sitä asunnosta. Joo. Me käydään Miikan kanssa vielä jututtamassa tuo asianomistaja, jos saadaan siitä jotain uutta tietoa irti. Ja sen jälkeen lähdetään kirjaamaan asiasta rikosilmoitus ja jätetään tutkinnolle sitten hoidettavaksi tämä asian loppuun saattaminen. Selvisi, että isku oli tämän asianomistaja onneksi kolahtanut lapaluuhun ja näin ollen selässä ei ollut kuin vain tällainen 4 senttiä syvä haava. Tällä ei mitään hengiä tää enää ole. Tällaisessa tapauksessa, kun on puukkoa käytetty ja on osoitettu sitä kautta äärimmäistä väkivaltaa, niin poliisi kirjaa aina rikosilmoituksen ja tällä kertaa rikosnimikkeenä oli tapon yritys. Toisaalta sitten oli kyllä niin kuin just oikealle puolelta ei sydämen. Mutta että vakava hengenvaara kuitenkin niin kuin mahdollinen, jos olisi pikkusen. Se on tuo
Seuraavana päivänä saatiin sitten tietää, että tämä epäilty tekijä oli otettu aamupuuron partion toimesta kiinni samaisesta asunnosta, jossa tämä tapahtuma oli sitten alun perinkin tapahtunut. Siellä olivat sulassa sovussa jälleen olleet. Kiireinen ilta oli, niin kuin osattiin odottaakin.